No niin. Ja nyt on sitten pennuilla ikää 17 vuorokautta ja nämä on nyt muuttumassa koiriksi tässä. Ja meillä on nyt sitten toinen kuvaussessio sitten syntymän jälkeen menossa. Tässä välillä ei ollut pennut kovin kiinnostavia, mutta nyt ne on opettelemassa kävelemään. Ensimmäisenä tässä esiintyy, hetkinen, tulepa tänne päin. Elikkä tässä on nyt muurahainen. Siellä on Hyttynen seurailee siellä vähän kauempana tilannetta, mutta ei saa tulla tähän alustalle. Täytyy pentuja vähän nyt kuvata tässä. Niin, Hyttysen täytyy hyväksyä se, että ne otetaan tähän nyt vähän mönkimään. Elikkä muurahainen. Muurahainen on erittäin reipas tyttö. Se on mennyt nyt tuosta siskostaan ohi painossa. Muurahainen on kaikista innokkain tuolla nisällä muokkaamaan. Niin, maiskuti, maiskuti. Huomenna on ensimmäinen lisäruokapäivä, eli pennut saa maistaa sitten tuota Hills AD-ruokaa. Katsotaan, mitä siihen sanovat. Muurahainen on tosi reippaana nyt siinä punnertamassa. Meinaa ihan karata tästä alustalta. Eilen vaikutti oikein hyvältä myöskin tuo kärpäsen kehitys. Se oikein nuoli minua poskelta ja otti semmoista ihan sosiaalista kontaktia jo, mitä nämä muut pennut ei vielä oikein ole osanneet tehdä. No niin, muurahaisen suuri maailmanvalloitus alkaa nyt oikeastaan tästä sitten. Niin. Semmosta. Sitten vielä otetaan noita kuvia ennen kuin muurahainen väsähtää. Hupsista, tänne.